Tässä on kysymyksessä kansainvälinen tapahtuma, jossa protestoimme homeopaattisten lääkkeiden käyttöä vastaan. Anteeksi, ei oikeastaan voi puhua lääkkeistä, vaan rohdoista, koska niillä ei ole oikeasti minkäänlaista lääketieteellistä statusta. Kyseessä on uskomuslääkinte, kuten sanotaan. Homeopatiassa uskotaan, että laimentaminen voimistaa vaikutusta. Uskotaan, että aineisiin jää jonkinlainen muistijälki siitä, minkä aineiden kanssa on ollut joskus muinaisuudessa tekemisissä. Ja ne laimennussuhteet, mitä homeopatiassa käytetään, on aivan uskomattomia. Tässä on esimerkiksi purkillinen, joka lukee C30. Se tarkoittaa, että on laimennettu 1:100 30 kertaa peräkkäin, joka on tietysti tarkoittaa sitä, että siellä ei ole sitten alkuperäistä vaikuttavaa ainetta molekyyliäkään jäljellä. Homeopatia on 1800-luvulla kehitetty hoitomenetelmä, joka on lähinnä magiaa. Sen on aikoinaan Samuel Hahnemann kehitti tämän näin, koska sen ajan lääketiede oli aika rankkaa. Siellä syötettiin ihmisiä elohopeaa, ihmisiä kupattiin kuoliaaksi, tehtiin muita tämmöisiä aika hurjia keinoja. Ja Hahnemann ajatteli, että olisi kiva, että ei olisi näin. Hän aloitti sillä, että kokeili hyvin vahvoja pitoisuuksia ja totesi, että potilaat voi huonosti. Ja sitten kun kokeili laimentaa näitä samoja aineita ja totesi, että jos niitä ihmisiä ei myrkytä, niin ne oikeasti voi paremmin. Tämä on tutkittu toistuvasti erilaisilla tutkimusmenetelmillä, ja tyypillisesti on käynyt niin, että mitä parempi tutkimusmenetelmä, sitä vähemmän on näkynyt yhtään mitään vaikutusta. Yleensä ottaen homeopatialla ei ole pystytty osoittamaan mitään muuta vaikutusta kuin placebo. Placebo on hirveän vahva keino kyllä, mutta mun mielestä se, että maksetaan sokerirakeista, tämäkin maksoi 12 € tämmöinen puteli, 12 € siitä hyvästä, että saa syödä sokerirakeita, joilla ei oikeasti ole mitään vaikutusta, on vähän kallis hoito. No, sitä tosiasia on, että sitä ei kyllä niin kuin mikään fysiikka, kemia, lääketiede tunne tällaista ilmiötä. Että siitä on olemassa erittäin harhaanjohtavia väitteitä. Sotketaan mukaan esimerkiksi kvanttimekaniikkaa, muuta tällaista. Kvanttimekaniikka on hyvin tunnettu ilmiö, jota nykyään käytetään elektroniikassa hyvin paljon. Jos teillä on uusi kovalevy tietokoneessa, niin siellä alkaa olla aika paljon kvanttimekaanisia vaikutuksia, joita hyödynnetään siinä toiminnassa. Mutta ei sielläkään tunneta mitään tästä veden muisti-ilmiötä. No, se ongelma on se, että on olemassa paljon asioita, joihin ihmiset uskovat ilman hyviä perusteluita. Esimerkiksi astrologia on kauhean kova sana Intiassa. Siellä tapahtumien päivämäärät suunnitellaan esimerkiksi hirveän tarkasti sen mukaan, mitä astrologi sanoo. Ja intialainen astrologia on, mikäli mahdollista, vielä länsimaistakin astrologiaa hullumpaa touhua, koska siellä on näkymättömiä planeettoja muun muassa ja kaikkea tällaista.